On aina hieno hetki päästä puhumaan henkilöistä, jotka eivät saa tarpeeksi kunniaa ja suitsutusta suoritustasostaan. Puolustajat on tänään tapetilla ja me aloitetaan Libor Sulakista. KK:hon tuli ja Ryminällä. Loistava pelaaja, mutta ihan tarkkaan ottaen minkälainen pelaaja on kyseessä. Annetaan KK:n päävalmentaja Jussi Ahokkaan kertoa tämä meille. Missä ovat Libor Sulakin vahvuudet pelaajana? No niin, Libor on erittäin hyvä luisteluvoimainen pelaaja. Hyökkäyspeli on hänellä vahvuus selkeästi. Hän pystyy voittamaan tilaa paljon kiekollisena ja sitten ennen kaikkea hyökkäys sinisellä, niin hänellä on paljon kykyjä. Hyökkäyspelitaidot on erittäin hyvä. Miten noiden lisäksi, mitkä tekevät Liborista niin erityisen pelaajan? No totta kai semmoinen hänen erittäin positiivinen persoona ja kaikki puoli sitoutunut näkee ammattilainen, erittäin urheilullinen ja fyysiseltä kunnoltaan huippuiskussa. Mutta ehkä mä ennen kaikkea näkisin hänen, niin kuinka hän tukee hyökkäyksiä, kuinka hän pystyy kiekolla pelaamaan, niin ne on varmaan ne vahvuudet. Eli niin sanottu valonmies-persoonalta. Kuvaa vähän, minkälainen persoona on Libor Sulak. No mun mielestä positiivinen, tietyllä tapaa kuitenkin nöyrä ja ollut erittäin hyvä harjoituksissa ja jättänyt itsestään, ei pidä kovin täältä, mutta humoriakin löytyy. Jo näin aikaisessa vaiheessa on tulossa yksi tämän illan kohokohdista. Pekka Peksi Sarava on tutustunut Libor Sulakkiin ja hän seuraavaksi piirtää teille tarkemmat opinnäytteet siitä, minkälainen pelaaja on kyseessä. Ole hyvä, Pekka. Kiitos. Joo, lähdetään tää siltä kantilta, että mä perkasin ton edellisen tapparapelin. Otetaan ensin pieniä näytteitä siitä yksittäisiä pelissä tapahtuvia asioita, niin kuin tässäkin. Yksi iso osa hänen peliään, hän pelaa rohkeasti keskialueelta, ei lähde pudottaan tonne omille, vaan haluaa pitää tiiviinä, katkoo hyökkäykset tässä. Siihen vielä hyvä taklaus tulee päälle. Toinen asia, mistä tuossa Ahokaskin jo äsken mainitsi, siniviivalla ensinnäkin hyvä liike, rohkeet peliä eteenpäin vievät ja hienot harhautukset ja on tekemässä maalia koko ajan. Haluaa pelata sitä hyökkäyspeliä, haluaa tehdä maaleja, haluaa voittaa. Jälleen kolmas asia, siinä on sama tiiviys, mikä tuossa ensimmäisessä jo, sen jälkeen hyvin lukee peliä, katsoo mitä ympärillä tapahtuu, aina ensimmäinen asia, ei mene oman maalin taakse piilottelemaan, vaan lähtee hyökkäykseen, haastaa itse ja vie kiekkoalueelle, pyrkii tekemään maalia. Ja viimeisenä vielä taas kerran sama asia, tiiviys keskialueella, ei lähde pudottaa siitä peliä poikki, lukee hyvin peliä, katkoo tämmöisiä syöttöjä ja saman tien ylöspäin, on koko aika menossa tekemään täällä päässä tulosta, ajaa itteensä maalille, syöttää laukoo, tekee vaikka mitä. Nämä on semmosia yksittäisiä asioita, mitä siellä näkyy vaihdosta toiseen. Sitten meillä on viimeinen vaihto jatkoajalta samasta pelistä Kouvolassa. Siinä me nähdään hyvin, mitä tapahtuu sitten, kun parhaimmillaan nämä asiat pystytään yhdistämään yhteen vaihtoon. Tässä tulee ensiksi jo läpikäytyä juttua, kiekkoa viedään ylöspäin. Ei aina ole semmoisia rakenteita, että minkä perässä tuossa mentäisi jotain ennalta piirrettyjä viivoja, vaan luetaan peliä, ollaan ratkomassa, pelataan niin hyökkäys kuin puolustussuuntaa hyvin. Nyt nähdään tässä, Tapparalle avautuu hyvä 2-1 vastahyökkäys. Ei turhaan lähdetä pudottaa, vaikka tässä vaiheessa vielä aika kaukana onkin, tuosta tekisi mieli mennä alaspäin. Siitä poikki ensimmäinen taklaus, uudestaan kiekolle, pikkusen mailaa, Jakopellis kaatuu. Siitä poikki ja uudestaan sieltä vielä keskialueelta Karjalainen, kun siellä vedettiin. Ei muuta kuin vaikka vähän happoa jaloissa, siitä lähdetään ylöspäin. Vähän huono syöttö, kädet käy silti sen verran, että kiekko putoo tuohon maaliviivalle ja siitä kiekko maa. Tämmöstä oli nähtävissä. Annetaan pienet aplodit. Erinomaista, Pekka Saravo. Ai, mä olen Sulakille, mutta ei, kuitenkin. No, kun mä olin just sanomassa, kaksi ihanaa miestä, Pekka ja Libor, todella hienoa toimintaa. Ja nyt mä kysyn sulta, Ika, mitä tämä Sulak tuo tähän KK-joukkueeseen. Tuoko juuri sen, mitä on kaivattu? Kaikkien rakenteiden lisäksi tuommoinen liuhuhiuksinen, loistava, väkevä suorittaja. Unohdat tuo rakenne. Nyt jotain tsekkipelaajasta. Mutta siis siellä hänen ympärillä on rakennettu, no, hän voi vetää sitä. Niin, kyllä, hänen ympärillään se on rakennettu. Tsekkipelaajat, ne tulee palloilukansasta. Ne haluaa pelata, niillä on pelureiden vaistot. Eli ne tekee poikkeuksia ratkaisuja. Ne lukee koko aika peliä molempiin suuntaan. Välillä
ei niin välttämättä puolustussuuntaan. Koska on riskaa peliä. Sanotaanko näin, että tämmöinen matemaattinen jääkiekon pelaaminen, mitä me ajatellaan, esimerkiksi valmentajat, niin ihan turha häntä siihen on kahlita. Mulla on ollut näitä tsekkipelureita aika paljon Salunista lähtien, niin, niin näillehän ei semmoinen pelirakenne, raamitus ei ihan napsaada. Hänelle pitää antaa luovuutta ympärille ja sen ympärille pitää löytää sellaisia palikoita, jotka pystyy ottaa sit puolustussuuntaan määrättyjä juttuja pois. Mä tartun tohon kiinni vasta hiukan myöhemmin, Pekka Saravo, tähän kyllä tai ei, tai en tiedäkin käy, mutta mä oletan, että tulee jompikumpi. Onko Libor sulla juuri se, mitä KK tarvitsi, ratkaiseva lenkki tähän kauteen? No, jos yhdellä sanalla, niin kyllä, yes. Hän on ainakin sinne päin, niin kuin todella iso työkalu heille. Loistavaa. Tästä ei puutu enää kuin yksi näkökulma, ja se on Libor sullakin oma näkökulma. Hänen haastattelunsa kuullaan nyt. Libor, your season in Finland has been great so far. What do you think? Why is that? I think I get good step here. So I'm very happy to I can join this team. So we are playing kind of so very good in December, and I think we have to keep going and yeah, play our game. How would you describe what kind of team is Team KK? I think so we have very good team right now. I think so we have good confidence right now. So yeah, but that's what I said, we have to like keep going and play our game and be good in defensive zone and offensive zone and yeah. You have many foreign players also in your team. How is the atmosphere with these guys? It's good, it's very good. So when I was first in Finland, so they were I think only three imports, like it's didn't speak too much English, and right now like I heard more English than Finnish. It's good. 2 years ago you played in Pelicans. How do you feel after that? In which part of game you have taken steps forward? I feel good. The first year helped me a lot. I think it was a good year for me, and we played also good, and we lose first round in playoffs, like, yeah, and then I joined the US and then Russia, and then I'm here, so yeah.